Morjestaan, IFK Vani-kanava tässä. Pitkästä aikaa lähdetään katsoa peliä, se on IFK Tappara tänään. Paha vastus, tuttu vihollinen. Viimeksi tuli rumasti turpaan, oliko 4-0 vai 5-0, en muista enää. Tänään voitetaan, maaleja tulee reilusti. Voitto 4-3 varsinaisella peliajalla HIFKille, IFK:lle. Ja kannustushuudot raikaa. Hyvään vireeseen on päästy. Myös Tappara on hyvässä vireessä. Tämä on tiukkaa settiä. Tulkaa tekin, ketkä kynnellä kykenette, pääsette niin hallille. Ja muistakaa, tämä on ainoa oikea loko. Että näin. Nähdään siellä ja otetaan voitto kotiin IFK:lle. Se on stadi, se on stadi, se on stadi, se on meidän oma stadi, se on stadi, se on stadi.